missä kunnossa on mun puskurini. Tähän on tulossa uusi puskuri. Tää ei mene katsoksesta läpi, kun on tämä viko. Ja tässä on terävä kulma just. Tässä tähän on tulossa uusi puskuri. Ja odotan, jos tullut täältä korjaamolta paketti, niin mä sen tuota esittelen teille. Ja Trissa Mondeo 1.8. Hei, nyt minä löysin. Katsokaa. Oikein Fordin logolla. Joo. Vähän öljytty. Tätä ei vielä pysty tekemään mitään, kun tähän ja projekti seis. Ylärajassa. Kärsnestettä. Kärsnestettä pitää tehdä uusi. Moottorikki ihan hyvässä kunnossa, 1.816 venttiilinen. Hei, nyt tuli se mieleen. Missä täällä on öljy? Suodatin. Minäpä etin joku päivä tästä vähän öljyt tähän. Öljyn suodattimeni palata. Morjens!